Anteeksi. Okei. Hei, tiedätkö missä sijaitsee? Okei. Tutkimusten mukaan keittiön liinoilta, pinnoilta ja... Ai mitä saa aikaa? Se toki riippuu siitä mitä sinä haluat. Do you know that there are 3 products that I will never use? Okay, 1, 2, 3, go. Second point. Sorry, last. Nyt on aika muuttaa pari väärin. Meillä pikapuhtaudella peritään. Myytti numero 2. Onks mä sanonut väite aika? Nyt arvotaan 2 hengen treffipaketti tänne konekiinopajalle. Nyt arvotaan 2 hengen treffipaketti. Tiesitkö sä, että tutkimusten mukaan säännöllinen ja oikein mitoitettu siivous. Esimerkiksi 10 hengen toimisto. Kaikkien aikojen kysytyimmät kysymykset kotisiivouksesta Fortuana. Voit luovuttaa avaimen meille. Teemme siitä minkä? Käytetään päivittäin, mutta siivotaan harvoin. Me ammattilaiset. Okei, sori. Mä en taida tulla nopea. Okei, nyt mä vasta täysin. Okei. Nyt on niin cozy. No niin, nyt mä tuun.